Detenissä on vanha maalaiskylä, jossa nykyään toimii keskiaikaisteemainen majatalo ja ravintola. Tietysti asiaan kuuluvat töykeä palvelu ja kevyt vittuilu aitoon maalaishenkeen. Harkoiden ja veitsin saaminen oli vähän lottoa, mutta ruoka oli sitten sitäkin maittavampaa, aitoa kursailematonta maalaismättöä. Hommaan kuului tietysti tulileikkejä, sapelien kalistusta ja Snellan syyttämistä voodoo-nukeksi. Onneksi pahimmilta noita vainolta sentään vältyttiin, vaikkei joku viattomaksi osoittautunut neito piinapenkkiin joutuikin. Lopulta oli aika sammuttaa soidut ja painua pehkuihin. A bydlení, jak kvůli? Ale to je dobrý, ne? Začneme u toho ženíka, co? Ostravovka. Yöllisten noitariittien jälkeen joudumme palaamaan omia jälkeämme. Onneksi tällä kertaa olemme ajoissa ja pahemmat mutkat vältettiin. Saavuimme Kutnohoran luun kurkkuun pistävään kirkkoon jopa etuajassa. Kutnohorassa löydettiin vihdoin viimein tänne perille kaiken säädön jälkeen. Käydään keskustassa vähän kysymässä neuvoja ja nyt täällä vihdoin viimein. Eli sieltä pitäisi löytyä kaiken näköistä hauskaa ihmisen pääkallua ja luuta ja muuta. Et joskus aikoinaan niin hautausmaa täyttyi ja joutui sitten kaivamaan osan yli siitä, kun piti rakentaa jotain muuta sinne viereen. Niin ne sitten päätti tehdä niistä ylimääräistä puista ja kalloista ja vähän dekoja sinne sisälle. Mennään katsomaan, että se näyttää. Täältä saatiin suomenkieliset oppaat ja Snellakin tykkää, kun pääsee lukemaan materiaalia ja katsomaan vähän, miltä oikeasti ihmisen sisällä näyttää. Sedenisen luukirkosta löytyy maallinen jäännös toiselle perään. Dekoina oli käytetty yhteensä 10 000 ihmisen jäännöstä kalloista sääriluihin. Jokaisen meriros on pyhiinvaelluskohde siis. Alun perin haudatut olivat pääasiassa ruttoon kuolleita tai taistelussa surmansa saaneita. Monessa luussa olikin nähtävissä väkivallan merkkejä muistoja alueella käydyistä taisteluista. Sanomattakin lienee selvää, että kirkossa oli paljon goottivaikutteita. Vaikuttavaa kaiken kaikkiaan. Vain nykypäivänä vastaavaa suunnitteleva taidettaisiin lähettää taivaan sijaan pikakyytyjä hullujen huoneella.
Eipä muuta kuin Snella kiinni turvavöihin. Nyt kun oli päässyt näkemään oman maatuneen kohtalonsa, olikin vuorossa pikaveto pohjoiseen, jossa matkalla näkyi normaalien mettäpeltojokipuromaisemien lisäksi vähän muutakin mielenkiintoista. Välillä tuntui, että olisi joutunut Taru Sormusten herran maisemiin. Sen verran outoa luolaa löytyy ja linnan tornit kuin Gondorista. Samppa näki tuossa jossain, kun ajeltiin maaseutuja pitkin, niin tornin. Ei mitään viittoja minnekään eikä mitään teitä näkynyt missään en enempää. Huomattiin sellainen pieni hiekkatie. Samppa heitti siihen ja vaati, että lähdetään tuonne mettään samoilemaan. Ja käytiin sitä vähän harhareissulla ja loppujen lopuksi löydettiinkin paikassa valitettavasti porttien takana, ei sinne kivetä ylös. Mutta just ennen porttia tai sitä tornia niin löydettiin tällainen hauskan näköinen kuoppa, joka nyt näkyy tossa noin. Ja se sitten menee jonnekin ensin pystysuoraan alas ja sitten sivuttaen maan alla. Mä en tiedä, onko se joku vanha sotilastukikohta tai bunkkeri tai kaivoskuilu vai mikä toi on, mutta ihan vitun makeen näköinen. Linnamaisten mestojen ja vihreiden Skodien väistelyn jälkeen piti alun perin suunnella Poznaniin, mutta kuten niin usein tällä reissulla, välillä on pakko heittää vähän överiksi. Rajalla tuli tietty hankittua sitä kuuluisaa punaista absinttia. Kyllä, punaista.